Hei, tässä videolla kerron, kuinka sinun tulee toimia aktivoidaksesi Toyotasi rengaspaineanturit renkaiden kausivaihdon yhteydessä. Esimerkkinä käytän Avensista, mutta videon lopulla löytyvät myös ohjeet Auriksen ja Jariksen tunnistimien aktivoimiseksi. Käännä auton virtalukko on-asentoon. Älä kuitenkaan käynnistä autoa. Ensiksi etsi ratin oikeanpuolisilla nuolinäppäimillä valikko Asetukset. Rullaa valikkoa alaspäin nuolinäppäimillä, kunnes löydät renkaiden kuvakkeen ja asetukset. Muista, että on 2 tärkeää toimenpidettä, joita tässä tehdään. Ensin autolle kerrotaan, että renkaat on vaihdettu ja sen jälkeen kerrotaan, mitä painetta tunnistimien tulisi seurata. Joten valitse ensin, vaihda rengassarja ja kun rengaspaineen merkkivalo sammuu, niin siirry valikossa kohtaan Aseta rengaspaine. Tämän jälkeen rengaspaineen merkkivalo vilkkuu 3 ja sammuu. Se tarkoittaa, että olet onnistuneesti saanut sarjan vaihdettua ja seurattavan paineen asetettua. Jariksen rengaspainetunnistimen painike löytyy ohjauspylvään alaosasta. Painike on vaikeasti havaittavissa, joten suosittelen käyttämään taskulamppua. Käännä ensin auton virrat päälle. Sen jälkeen paina painiketta 3 kertaa nopeasti. Mittariston rengaspaineen merkkivalo alkaa vilkkua, jolloin se hakee uusia antureita. Kun vilkkuminen loppuu ja valo sammuu, olet saanut vaihdettua rengassarjan onnistuneesti. Seuraavaksi paina painiketta pitkään, jolloin paineanturin valo vilkkuu 3. Kun valo sammuu, olet onnistuneesti asettanut paineen, jota järjestelmä seuraa. Auris-malleissa rengaspaineantureiden aktivointipainike löytyy avaamalla hansikasluukku. Painike on sen vasemmassa reunassa. Rengassarjan vaihto ja uuden rengaspaineen aktivointi tapahtuu samoin kuin Jariksessa. Jos sinulla on edelleen vaikeuksia saada aktivoitua paineen seuranta, niin käänny lähimmän Toyota-liikkeen puoleen. Siellä sinua auttaa koulutettu Toyota-mekaanikko.